Teidän odotuksenne palkitaan. On kähti kentällisen vuoro astua estraadille. Sieltä he saapuvat kerhojen katveista. Rumpali! Basisti! Molemmat kitaristit löytävät sieltä paikkansa ja Kosketin soittajakin näköjään löytyy vielä paikalle. Siirtykää lavan edustalle, tiivistäkää tunnelma. Erotuomaristo on paikalla. Katsotaan, milloin avauskiekko putoaa jäähän. Nimittäin hetken kuluttua lavan valtaa nainen, joka on syntynyt 10. marraskuuta 58 Helsingissä. Ensimmäinen single oli Siinä ruutia on, kun rakastun. Voi herra jestas, kun on kappaleella hieno nimi. Sarja on leini, sitäkin on joskus kyselty. On voimissain, niin olen edelleenkin. On joutunut jopa antautumaan monta kertaa, koputtamaan puuta. On ollut menolippua ja on ollut, kuulkaa, 100 salamaakin useita kertoja. Oletteko valmiina? Nimittäin taivas varmaa.